Suoraksi. Sen vaan suoraksi. Noin. Ja nyt peruutat. Jep, stop. Oisit heiluttanut sillä oikein. Älä mene lähelle. Heiluta narua. Noin. Ja eteenpäin. Menet itse taakse. Pää ylös. Joo. Menet itse taakse. Mene taakse. Heiluta niin, että se katsoo sut sinne. Noin. Noin. Ja nyt taas. Meni jo. Noin. Stop. Heiluta naru. Ja sit heiluta naru taas. Näin sivuttain. Näin. Jep. Jep. Hyvä. Mut nyt koitat sen tehdä siinä kohtaa, kun se on ottanut sen askeleen. Niin siinä. Hei. Okei. Noin. Nyt kun se homma jumiintus, niin tuottaa sit lähempää riipuntiin ja ohjaat, koska muuten te ja huomispäivänäkin. Mulla loppuu nauha. Noin. Heiluta. Eli se toinen käsi. Se oikea käsi, missä on. Noin.